Huomenta vaan kaikki. Tuli käytyä jo kaupassa tossa hakemassa vähän herkkuja. Täytyy nyt viikonloppuun jotain herkkuja taas hakea. Ei mennyt taas kuin 40 euroa. Kallista on, jos haluu ostaa vähän mitä niin huvittaa ostaa tuota kaupasta. Kyllä se aika kalliiksi tulee. Katsotaas mitä tuli. Porvari. Reppuun taas hamstrattua. Mitäs täältä porvarirepusta löytyy? Piti pepsiäkin ottaa vähän lisää. On täällä vielä edellisiäkin. Pepsiähän pitää olla, ettei lopu. Hyvin on riittänyt. Nyt pepsit tullut juotua vähän vähemmän. Jääkaapissakin on vielä pepsiä. Mut joo, on vähän sellainen flunssanen olo, etten tiedä onko korona iskenyt vai mikä. Voi olla tota allergiaakin, kun siitä pölyvissä ei rupea olemaan. Voi johtua siitäkin, että on vähän sellainen kuumeinen olo, sellainen niin kuin olisi pian lunssa. Mut joo, siinä vähän salaattia ja rasvaa, sitten pitkästä aikaa jogurttia. Halvinta tietenkin. Saa vaikka mysliä, myslin kanssa. Sit otin ihan huvikseen välillä näitä valmis lihaperuna. Se on sen laatikoita ihan kaksi vaan. Ehkä arvaatte minkä kanssa näitä vielä syödään. Sitten vähän herkutellaan. Jäätelyähän pitää olla kunnolla, jos sokerit laskee. Yksi kurkkukin on siinä. Nyt on jäätelöä. Tollasta ja tollasta on, ai ai. Lisää porkkanaa. Sitten yritin nättiä noita tulisia makkaroita, mut tommonen sieltä löytyi. Ja Wilhelmin jotain valkosipuli. On 30. Näitä oli semmonen muuten enemmänkin, mut ei nyt piittinyt enempää. Makkaraa, kesällähän pitää grillata. Katso, ai Führerissä. Tällaiset oli pikkuset ostokset, näihin meni sellainen 40 euroa, että tärähti. Ei tuntunut missään. Mut joo, tänään pitäisi olla tuonne torille tulossa muikkuja taas paistettuja. Muikkuja, en tiedä jos kävis kattoon, nekin on varmaan sikakalliita, mut jos kävis jollain parilla kympillä hakemassa. Hakemassa ainakin. Pääsee herkuttelemaan. Ei mulla taas muuta.